Yeah. Anna mun olla se mies, miksikä mä halusin tulla. Anna mun antaa se, mitä sä halusit multa. Mä tarvin tahtoa vaikeisiin hetkiin, mun täytyy lääkettä näihin paineisiin etsiin. Anna mun säilyttää se voima mun sisällä, se sama voima kuin isällä. Erikoiset elämät luo erikoisia ihmisiä, on yksi heistä, anna jalat maassa silti pitää. Nuori, tyylikäs ja varakas, ne sanoo, et mä räppään vaan naisista autosta rahasta. Mutsi kysy, luuleeks sä olevas James Bond? Sanoin, en mä tiedä, mut jotain samaa meis on. Tää ei tuu poistuu täältä koskaan. Diamantit on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa koskaan. Diamantit on ikuisia. Diamantit on ikuisia. Täällä jälleen, viides patta kultaa perän jälkeen. Kutsu kultasormes, kuka mukaan vetää tälleen? Juristit, lääkärit, tohtorit, no. Tää on Casino Royale eikä mikään konttorishow. Viikatte mies panoksia tuonella saa korottaa. Vai koperon varvyökel kuolemassa odottaa. Rusetti suoraan, rakastan elää reunalla. Panna ja Julia samalla mennä keulalla.